Spleen, laituri ja legendaarisen John Spleenin viimeinen laituri. Sir Ada puoliso, heidän tyttärensä Sally, kärsii suuresti isänsä satisista. Vaatteissa pysyäkseen hänen on joskus kiskottava lippukin salossa. Bert Butler on Spleenin perheen homo. Hän toimii samalla Spleenin linnan puuna ja kuljettaa myös perheen Rolls. Tämä herra on homo. Yksi viimeisistä aidoista. Veteen vai veteen? Siinä pulmaa. Nick ei pohdi sitä pitkään. Hän yrittää tarttua miestä harteista, mutta niitäpä ei olekaan. Katkotaanko Towerissa vieläkin kauloja? Ja vitut. Kohta Nick on taas rarsalla ja kuivaa itsensä lingilteellä. Sitten lyhyt ajatustauko. Hei, edelleen takaisin, ei. Vittu. Kasvot vaikuttavat jotenkin homolta. Hetken mietittyään Nick muistaakin. Viskiä. Hän on nähnyt kasvon 3 vuotta sitten ja ohimenneessä hammaslääkärin odotushuoneessa vastailuja ajuttavassa vukaasissa. Siinä mies oli poseerannut. Kuvateksti palauttaa mieleensä Nicken. 5. vasemmalta, Sir Archibald Spleen. Vähän nähemmin Nick vaeltaa sohon kujilla. Välilevynsä ovat selvästi pahastuneet kylmästä Rollsista. Hän oli kyllä ajatellut kolminkertaista vittua. Silloin kuuluu kirkaisu. Hän luuli nähneensä irtileikatun isänsä Nicken kainalossa. Nick päättelee, tuossa makaa Sir Sally virkoaa ja Nick rauhoittaa häntä. Pään lämpötila ja kiinteys antavat Nickelle aiheen johtopäätökseen. Tämä ei olekaan vahapää, vaan spuupää henkilökohtaisesti. Niin pyytää anteeksi, esittäytyy ja aikoo selitellä. Mutta nyt on vuorostaan Nick kadonnut. Tässä hän oli juuri äsken. Ja tuonne hän katosi. Kuten päätteli aivan oikein Nick. Nick kutsuu Spleenin viskille, mikä tietenkin ilahduttaa suuresti tuota vanhaa homoa.